Moro vaan kaikille, meikällä sen nimi on Jonathan Laks ja tervetuloa uuteen videopariin. Joo, tänään on valitettavasti nimen, en mä jaksa, mä oon ja rätti väsynyt. Jos huomenna tulis, niin se on ihan jees. Jos huomenna tulis ja... Joo. Koko päivä seissyt taas tuossa keittiössä ja... Ja niin. Ja sitten tuli sohvalle ja mä sain tähän näin meinasin nukahtaa, mutta sitten mä tajusin, että ei niin, että mulla on tämä videoluku, videologi käsikirja. Näin on. Hetkikään, mä olen nyt 17 päivän tehnyt jo tätä videovlogipäiväkirjaa. Joo, tänään ei tuukkaan liveä, en mä jaksa tehdä liveä. Onneksi syyskuussa tulee sitten joka päivä live kummiskin. Näin on. Mut joo, se on mo. Hyvää elokuuta kaikille. Tilatkaan kanavan elokuun kunniaksi. Elokuussa tulee paljon laista kunnon settejä, mitä ette ikinä ole nähnyt. Niin tilatkaa kanava, please. Että saatais se mun unelma täyteen, niin tilatkaa edes elokuun kunniaksi. Hyvää elokuuta kaikille!